Eli mä oon Markkula Jaana THL:stä. Mä täällä koordinoin ehkäisevän päihdetyön toimintaohjelmaa. Ja mun puhujakumppani on Patrick Sandström, joka tulee estraadille sitten, kun mä tässä vähän lämmittelen. Mutta, eli meidän esityksen punainen lanka, meillä on muutama tällainen kysymys, mihin me vastataan tai yritetään vastata. Eli miksi ylipäätään nyt puhutaan näistä puheeksioto- ja mini-intervention prosesseista? Mitä yhteistä voisi olla näillä alkoholin, tupakka- ja nikotiinituotteiden ja rahapelaamisen prosesseissa? Eli nyt otetaan vähän, on puhuttu paljon alkoholista tässä aamuun, niin nyt otetaan vähän laajemmin. Ja millaisia haasteita sitten liittyy paitsi alkoholi- ja rahapelaamisen prosesseihin, mitä sieltä voidaan nostaa, paljon on jo noussut kyllä tässä esiin aamupäivälläkin. Hiukan raapastaan sitä sote- ja maakuntauudistusta ja sitten Patrick vielä avaa enemmän tätä tupakkavierotuksen näkökulmaa näiden kaikkien osalta oikeastaan. Mutta, eli miksi me nyt täällä puhutaan näistä prosesseista? Tämä oikeastaan heräsi nyt tässä meidän THL:n ja näissä verkostoissa tämä ajatus siitä, että meidän pitäisi jotenkin lähteä miettimään tarkemmin sitä tai tuomaan tai kuvaamaan oikeastaan niitä prosesseja, koska meillä on nyt tämä sote- ja maakuntauudistus. Eli tämä voisi olla yksi tapa varmistaa sitä, että me saadaan tämä yksi toimivaksi todettu käytäntö myöskin niihin uusiin palvelurakenteisiin tehtyä näkyväksi ne kohdat, että mihin oikeasti nyt pitää kiinnittää huomiota sitten, kun tämä ohjaus ja neuvonta esimerkiksi käynnistyy siellä sote-keskuksissa, niin kuin tuossa aamulla on puheenvuoroissa tullut esiin. Ja myöskin tämä nyt sote- ja maakuntauudistus tarjoaa sen mahdollisuuden kehittää niitä prosesseja edelleen. Eli että jos siellä nyt on jotain tarvetta paikata, esimerkiksi nyt siinä kirjaamisessa tai jossain muussa, niin tämä voi olla tapa tehdä niitä kohtia näkyväksi. Eli me pyritään lisäämään tällä prosessikuvauksella ymmärrystä ylipäätään tästä puheeksi ja mini-interventio eri vaiheista yleisesti ja myöskin näistä eri ongelmien näkökulmista, että missä kohdin on yhteneväisyyksiä ja missä kohdin sitten taas on spesifiä. Eli me pyritään siihen, että kokonaisuus hahmottuisi näiden prosessikuvausten avulla, pystyisi tunnistamaan niitä kehittämiskohteita siellä alueella, perustelemaan myöskin niitä muutostarpeita mahdollisesti, ja hahmottamaan niitä ja sopimaan niistä vastuujaoista ja yhteistyöstä, joka tulee olemaan tulevaisuudessa tosi keskeinen asia tämän sote- ja maakuntauudistuksen myötä. Ja myöskin sitä, että näillä eri ongelmilla, alkoholilla, tupakka- ja nikotiinituotteilla, rahapeleillä, huumausaineilla, että niissä on mahdollisuuksia käsitellä niitä yhdessä, niin kuin tässä nyt tuli Karlon hyvin esiin tässä aikaisemmin, että se voi olla itse asiassa kannattavaakin, kun lähdetään tekemään sitä elämänmuutosta. Eli myöskin se, että lähdetään hahmottamaan sitä potilasta ja asiakasta kokonaisuutena, jolla voi olla useampia eri ongelmia. Ei pelkästään se alkoholi, vaan hänellä voi olla myös sen tupakan kanssa ongelmaa tai mielenterveyden. Mutta että me nyt keskitytään näihin päihteisiin tänään. Mutta mitä yhteistä niistä prosesseista löytyy? Me tehtiin tämmöinen järkyttävä häkkyrä nyt sitten. Tämä on varmaan nyt taas semmoinen somessa hyvä levitettävä, että kaikkea ne siellä THL:ssä puuhaa häkkyreitä tulee. Mutta tämä kuvaa. Nämä löytyy verkosta meidän verkkosivuilta ja mä lähden tätä nyt vähän palastelemaan tätä kokonaisuutta. Mutta se osoittaa sen, että ei tämä ole yksinkertainen asia. Että ei ihme, että siinä jossain kohdin voi tavallaan tipahtaa se asiakas pois sieltä tästä meidän hienosta suunnitelmasta, että miten sitä sitten otetaan puheeksi. Eli jos me palastellaan askel askeleelta, niin ensimmäinen askel on tietysti se, että me selvitetään sen asiakkaan tai potilaan tilanne näiden eri aineiden osalta. Tai myöskin tietysti se rahapelaaminen, joka ei ole aine. Eli meille tulee asiakas tai potilas palveluihin, jolla voi olla näitä ongelmia näiden eri teemojen kanssa. Se voi tulla useaan osaan siellä palveluissa. Ja siellä sitten nyt pitäisiin sitten esimerkiksi alkoholin osalta ottaa puheeksi, kuten niin kuin käypähoitosuosituksissa on linjattu. Eli osana terveystarkastuksia ensimmäisillä käyntikerroilla, kun selvitetään sitä kokonaista tai elämäntilannetta, elämäntapoja laajemminkin. Aikuissosiaalityössä se taas puolestaan sitten on se tilannearvion osana. Päivystyksessä osana tapaturman taustatekijöiden selvittämistä ja niihin
puuttumista. Eli mahdollisuuksia on monia. No, kun sitä tilannetta selvitetään, niin siinä nyt sitten ensimmäisenä päästään selvyyteen. Me voidaan hyödyntää niitä erilaisia mittareita, mitä meillä on tämän asian puheeksi ottamiseen, joista nyt auditio on viitattu, Fagerströmiä on viitattu, rahapeleillä on omansa, joihin mä vielä palaan. Ja sitten selvittää, että onko sitä riskiä. Jos ei löydy riskiä, jos ei tupakoi, niin annetaan palaute, niin kuin Kaarlo tuossa hyvin toi esille. Ja sitten jos sen, esimerkiksi nyt sitä alkoholin ja rahapelien osalta riskipisteet ylittyy, herää huoli, on alkoholin, todetaan, että nyt on alkoholin ongelmakäyttöä tai ongelmallista rahapelaamista, niin sitten siirrytään seuraavaan vaiheeseen. Eli tunnistetaan se ongelma. Ja tupakan osalta siellä mennään sitten tiukemmin, heti jos mittari värähtää kyllä puolelle, niin sitten lähdetään tukemaan siinä tupakka- ja nikotiinituotteiden käytön vähentämisessä tai lopettamisessa itse asiassa. Ja tässä nyt tosiaan tämä eri palveluiden näkökulma. Eli olennaista on miettiä tämä koko prosessi, nyt tämä on yleisellä tasolla, mutta olennaista on miettiä se koko prosessi näissä eri palveluissa. Mitä erityistä niissä on, mitkä vaatii miettimistä sen palvelun näkökulmasta, mitä siinä palvelussa pitää sopia työnjaon tai välineiden osalta puheeksiotossa. Ja tuolla on nyt myöskin toi huumeet tuolla kuviossa puheeksiottopalveluissa. Niihin nyt, kuten Kaarlo toikin esille, niin puheeksioton ja mini-intervention menetelmät on vasta niin kuin kehitteillä. Et niihin tämä malli nyt ei vielä varsinaisesti sovi, mutta että se ei tarkoita sitä, että niistä asioista ei pitäisi keskustella ja käydä niitä myöskin läpi siellä terveydenhuollossa tai sosiaalipalveluissa. No sitten toinen askel. Eli meillä on nyt selvillä, että meillä on alkoholiongelmakäyttöä, ongelmallista rahapelaamista tai käytetään tupakkaa ja nikotiinituotteita. Sitten me pystytään lähteä miettimään sitä, että onko kyse riippuvuudesta vai riski- tai haitallisesta käytöstä, näin siis alkoholia ja rahapelaamisen osalta. Jos on riippuvuutta, niin sitten tietysti lähdetään miettimään sitä kokonaisuutta hoito- ja tukipalveluiden näkökulmasta. Mitä se asiakas tarvitsee sitten siinä kokonaisuudessa? Ja tässä nyt esimerkiksi se palveluohjaus tulee olemaan tulevaisuudessa ihan keskeinen, että löydetään asiakkaalle, potilaalle sopivin tuki ja hoito. Riski- ja haitallisen käytön osalta se muutoshalukkuus, mikä vilahti jo vahvasti tuossa Kaarlon puheessa, eli lähdetään sitä selvittämään ja sitä tukemaan. Mitä asioita tavallaan pitää herätellä, että asiakkaassa tai potilaassa herää tämä muutoshalukkuus? Ja jos siellä löytyy muutoshalukkuutta, niin huomaatte, kuinka yksinkertaista on. Niin, sitten edetään sinne neuvontaan motivoiden. Eli hyödynnetään niitä motivoivan lähestymistavan menetelmiä ja tuetaan sitä potilasta muutosta asiakasta muutoksessa. Eli yksinkertaisesti tässä niin kuin aletaan pääsemään siihen mini-intervention ytimeen. Eli se on sitä lyhyttä yksilöllistä neuvontaa, jossa pyritään siihen, että se asiakas tunnistaa sen riskikäytön ja seuranneet ja seuraavat haitat ja määrittää tavoitteen, että päästään siihen käytöksen muutokseen. Ja tähän on erilaisia, on raamittia olemassa, on motivoivaa lähestymistapaa, jota Kaarlokin tuossa kävi läpi. Eli motivoivassa lähestymistavassa on kyse siitä onnistuneesta vuorovaikutuksesta. Ja siinä ne muutosvaiheet on keskiössä, eli se ei staattisesti etene välttämättä siihen yhteen ainoaan tavoitteeseen, joka on asetettu, vaan että se pysyvä muutos voi vaatia useampia kierroksia tavallaan siellä muutosvaiheiden syövereissä. Ja niitä peruselementtejä siinä motivoinnissa on empatia, ristiriidan herättely, väittelyn välttäminen, vastarinnan kiertäminen eri tavoin ja sen tavallaan potilaan tai asiakkaan omien kykyjen ja itseluottamuksen vahvistaminen. Ja siihen on erilaisia menetelmiä, avoimia kysymyksiä, myönteistä vahvistamista ja niin poispäin. No, sitten kun me ollaan hyvin saatu tämä motivointi käyntiin, niin voi olla tosiaan, että me joudutaan vielä palaamaan, niin kuin Kaarlokin tuossa tuli, että tarkistamaan sitä diagnoosia, onko siellä kuitenkin tarvetta mahdollisesti nyt sitten hoito ja tukeen päihdepalvelujen puolella, jolloin sitten sinne lähdetään miettimään sitä yhdyspintaa. Mutta että joka tapauksessa sovitaan, tarvittaessa ne kontrollikäynnit ja seurataan sen asiakkaan tilannetta.
Ja mikäli sitä muutoshalukkuutta ei saada heräämään ja potilas jyrkästi ilmoittaa, että ei, nyt ei ole se vaihe miettiä tätä, niin sitten sovitaan se uusi keskustelu. Että ei tavallaan anneta sen kuitenkaan livetä sieltä sormien välistä, vaan että yritetään saada kiinni kuitenkin siitä potilaasta ja hänen asiakkaasta ja hänen ongelmallista käytöstä. Ja tämä kirjaaminen on ihan keskeinen, eli se on nyt sitten tuolla niin kuin noissa vaiheissa. Silloin kun tavallaan päästään kiinni siihen, onko sitä ongelmallista käyttöä, onko sitä tupakkaa ja nikotiinituotteiden käyttöä, se kirjataan. Ja sitten vastaavasti sitten ne tehdyt toimet, mitä siellä on ollut. Ja näihin on olemassa koodeja jo nyt, mutta ongelma nyt vaan on se tällä hetkellä, että niitä ei tosiaan käytetä niin kuin tässä tullut esiin. Ja tässä vielä lyhyesti näistä haasteista. Eli pitkät perinteet on tällä alkoholipuolella ollut ja sitä tehdään jo osassa terveyspalveluita aktiivisesti. Tästä ei valitettavasti ole hirveästi tutkimusta nyt sitten, kun näitä yksittäistutkimuksia, esimerkiksi nyt tämä Leenan tutkimus, jossa kävi ilmi, että sitä tehdään aktiivisesti Seppäsen tutkimuksessa 2007, kun tätä oli viimeksi selvitetty, niin siellä esimerkiksi havaittiin, että terveyskeskuksessa säännöllisesti potilaita neuvoi noin 17% lääkäreistä ja ajoittain 61%. Eli on siinä edelleen tehostamista sielläkin. Ja tosiaan uusia avauksia. Helsingissä tehdään aktiivisesti jo sosiaalityössä tätä puheeksi ottaa osana tilannearviota, mutta että onko kaikkialla näin? Ja onko ne esimerkiksi nyt sitten Trauman päivystyspuolella tai päivystysyksiköissä, onko siellä nämä puheeksioton ja mini-intervention lyhyt neuvonnan menetelmät kuinka käytössä. Ja jos ei me tosiaan kirjata, niin oikein siinä tulee haasteita myöskin se potilaan ja asiakkaan tilanteen seurantaan, niin kuin tuossakin Leena toi hyvin esiin, että sieltä sitten haetaan niitä sieltä välilehdiltä ja yritetään löytää tietoja siitä, että mikä tämä tilanne, onko kysytty ja niin poispäin. Ja myöskin se haastaa sen palveluiden kohdentamisen sitten kaiken kaikkiaan ja niiden palvelujen kehittämisen. Ja johtaminen on siinä vaiheessa haastavaa, jolle et sä tiedä, miten paljon näitä asioita tehdään. Eikä se tule näkyväksi se teidän tekemä hyvä työ, mitä tehdään. Ja myöskin tähän jo tultiin, että käytännössä sitten myöskään maakunnan tasolla, tulevien maakuntien tasolla, niin ei onnistu riskikäyttäjien määrän seuranta maakunnan omien tilastojen puitteissa, jos ei niitä tietoja mihinkään kirjata. Rahapelaamisen osalta se aiheuttaa ongelmia noin 3% 15-74-vuotiaista suomalaisista. Ja tässä on se haaste, että tosi harva hakeutuu hoitoon. Ja se omaehtoinen toipuminen on suhteellisen yleistä. Eli niitä apua ongelmia haetaan vasta, kun ongelmat on jo varsin äärimmäisiä. Mutta että myöskin rahapelaamisessa näiden lyhyiden välintulojen vaikuttavuudesta on tutkimusnäyttöä. Eli tätä kannattaa lähteä miettimään myös tällä puolella. Ja tätä mallia on nyt rakennettu ja testattu vuosina 2016-2017 tällaisessa ARPA-projektissa ja Vantaan ja Helsingin kaupungin työntekijöiden kanssa. Ja siinä on nyt lähdetty miettimään näitä niin mittareita ja välineitä siihen puheeksiottoon, kun myöskin sitä lyhytohjausta, johon on nyt kehitteillä tämmöinen voittoja jaossa opas. Ja seuraava askel on nyt sitä kirjaamisen kehittäminen. Eli tähänkin on tulossa nyt välineitä. Ja tähän nyt sitten iltapäivällä palataankin tarkemmin omassa sessiossa. Ja sote- ja maakuntamuudistuksen kynnyksellä mä nyt nostan muutamia asioita, jotka tässä on nyt vilahtanutkin jo moneen kertaan. Mutta että meidän näkökulmasta THL:ssä tavoitteena nyt olisi varmistaa, että kaikilla eri palveluntuottajilla olisi ne puheeksioton ja mini-intervention mallit käytössä myös tulevaisuudessa. Eli se tarkoittaa, että meidän pitäisi saada ne sisällöksi sinne palveluntuottajien kanssa tehtäviin sopimuksiin. Meidän pitäisi sopia eri palvelujen osalta siitä työjaosta ja yhteistyöstä kautta yhdyspinnoista. Myös siitä osaamisen varmistamisesta, miten siitä huolehditaan tulevaisuudessa. Ja myös siitä jatkumosta hoitoon ja vierotukseen sitten siellä maakunta- ja aluetasolla. Ja myös sitten tämä tehdyn työn seuranta ja sen vaatimat tietojärjestelmät, niin ne täytyy olla ihan keskiössä tässä.
ja myös se seurantaa, että mitä kaikkea se seuranta on, että onko se ainoastaan sitä tehdy niin kuin määrällistä seurantaa, vai että onko siinä mahdollista saada jollain tavalla myös näitä laatuelementtejä näkyviin. Esimerkiksi sitä, että kuinka moni on saanut sen tarvitsemansa apuun tai on onnistunut vähentämään tai lopettamaan. Että nämä on tavallaan tämmöisiä, joille ei meillä ole vastausta tarjota vielä tällä hetkellä, mutta voisiko ne olla sellaisia, mitä pitäisi miettiä. Ja myös tuo osaaminen, että onko siihen jotain mittaristoa tai seurantaa olemassa. Mutta nyt mä heitän kapulan melkein lennosta täältä Patrikille, joka ottaa tupakasta vierotuksesta vähän tarkemmin. Kiitos. Joo, tarkoitus olisi vähän lähteä avaamaan sitä tupakka-asiaa tämän prosessikaavion suhteen. Mehän ollaan tehty myös siis omat prosessikaaviot kaikkiin näihin alkoholiin, peliriippuvuuteen ja tupakkariippuvuuteen ja tämän tupakan osalta. Niin kuin on tullut tässä monta kertaa jo, niin tämä puheeksi ottaminen, mini-interventio, palveluketjun suunnittelu, se ei ole helppo asia. Ja ehkä sitä puheeksi ottaa tupakan suhteen tapahtuu kuitenkin enemmän nykypäivänä kuin sitä on tapahtunut aikaisemmin, mutta kehitys menee aika hitaasti eteenpäin. Ja tässä pitäisi saada ehkä sellaista systemaattisuutta, mitä me nyt toivotaan, että saadaan ja nähdään, että se on iso mahdollisuus saada se tämän sote- ja maakuntauudistuksen kautta. Palveluketjun suunnittelun suhteen palveluketjuja ja hoitoketjuja on suunniteltu paljonkin, mutta usein ne on sellaisia yhden organisaation sisäisiä suunnitelmia. Eli siellä ei ole otettu esimerkiksi huomioon just tätä erityissairaanhoidon perusterveydenhuollon, esimerkiksi apteekkien roolia, esimerkiksi mitä kolmas sektori voi antaa tähän kokonaisuuteen. Ja jos me otetaan kaikki nämä huomioon jo siinä suunnitteluvaiheessa, niin me saadaan mahdollisimman tehokasta tupakkavierotuksen hoitoa kaikille. Jossain kunnissa tilanne on tosiaan, ja jossain alueilla tilanne on parantunut huomattavastikin viime vuosina, ja esimerkiksi tupakkaklinikoita on jonkin verran syntynyt ja on olemassa, ja yksi erittäin hyvä esimerkki tästä jo tietysti yli 10 vuoden takaista toimintaa Helsingin kaupunki, mistä tupakkaverotustoiminnasta me kuullaan tässä vähän myöhemmin, joten en kerro nyt siitä enempää, mutta toinen asia on se, nämä verkon kautta toimivat vierotuspalvelut ja niiden kehittäminen, mitä on myös viety aika moneen, ainakin isompaan kaupunkiin, mutta meidän huoli on vähän siitä, että niitä palveluita pitää myös olla saatavilla tasaisesti, tasapuolisesti eri puolilla. Että se ei ole vain isojen kuntien, isojen kaupunkien asia, vaan niitä palveluita pitää olla saatavilla kaikilla. Ja ehkä verkkopalvelut voi tässäkin osittain meitä auttaa. Me tarvitaan myös tarkempaa tietoa siitä, että mikä se tämän hetken tilanne on, ja valitettavasti sitä meillä ei ole ihan tutkittua tietoa, ja tähän pyritään nyt myös THL:ssä kiinnittämään huomiota tuossa ensi vuoden aikana. Tupakoinnin lopettamisen palveluita tulisi myös räätälöidä erityisesti paljon tupakoiville ryhmille. Kuten me kaikki tiedetään, niin tupakointihan on vähentynyt vuosien varrella ja nykyään vain noin 14% suomalaisista tupakoi. Mutta tietyissä ryhmissä, väestöryhmissä, jotkut niistä kyllä kovin aika isoja väestöryhmiä, niin tupakointi on edelleen erittäin tavallista. Nämä on esimerkiksi mielenterveyspotilaat ja kuntoutujat, työttömät, ammatillisessa oppilaitoksessa opiskelevat, vaikka heidänkin tupakointi on tullut erittäin hyvin alas viime vuosina. Nuoret raskaana olevat ja erityisesti nuoret raskaana olevat ovat myös tällainen ryhmä. Ja meidän pitäisi räätälöidä näitä vierotustoimia myös näitä erityisryhmiä ajatellen, ja sitä on toistaiseksi aika huonosti tehty. Mutta siihenkin on siis meneillään toimia ja erilaisia hankkeita eri toimijoilla. Eli
se toinen asia, mitä mietin, että mihin mä tähän esitykseen sen laitoin nyt tohon, että meidän on huomioitava savukkeiden lisäksi siis kaikki nämä myös nämä muut nikotiini- ja tupakkatuotteet, kuten sähkösavukkeet, nuuska, vesipiippu, joka hyvin monella paikkakunnalla on taas noussut sellaiseksi, erityisesti Helsingissä olen ymmärtänyt, että on nousemassa sellaiseksi uudeksi muoti-ilmiöksi taas, ja meille tulee tulemaan näitä nikotiinituotteita lisää vuosien varrella tässä. Se on aivan selvä asia, ja meidän ajatuksissa tietysti rinnastetaan kaikki nämä tuotteet niin, että pyritään niistä kaikesta nikotiiniriippuvuudesta eroon. Tässä on tämä vastaava häkkyrä tupakan suhteen, ja nämä siis todellakin tulee meidän verkkosivuille myös myöhemmin, ja jatketaan näiden kehittämistä myös, että näitä saa myös meille kommentoida. Katsotaan vähän tarkemmin tupakan suhteen, ja yksi sellainen tärkeä asia, mitä haluaisin nostaa siinä, on ehkä se, että se todellakin on yhteinen vastuu. Eli meillä pitäisi kaikkialla sekä perusterveydenhuollossa ja työterveyshuollossa, jotka ovat ne perinteiset paikat, mistä käypähoitosuosituksenkin mukaan tupakasta pitäisi ottaa tupakka puheeksi, erikoissairaanhoito ja myös sosiaalihuolto olisi sellainen paikka, mistä minusta olisi erittäin hyvä, josta tupakan voisi ottaa puheeksi. Resurssien mukaan voisit miettiä sitä, että missä sitä varsinaista hoitoa järjestetään, mutta se, että sitä otettaisiin puheeksi kaikkialla ja sitten tiedettäisiin, että minne voi lähettää se ihminen hoitoon. Verkon merkitys, niin kuin varmasti tiedätte, kasvaa koko ajan, ja meidän pitää myös olla mukana tässä kehityksessä ja kehittää enemmän sellaisia palveluita, mitä ikään kuin itsehoitopalveluita, mitä ihmiset voi itse verkossa toteuttaa, ja toisaalta nämä palvelut tietysti on myös tukena, vaikka muuten olisi sosiaali- tai terveydenhuollon asiakkaana. Mini-interventio ja kirjaaminen, tärkeitä asioita, niin kuin Jaana sanoi, kysytään ainakin, tupakoitko, haluatko lopettaa, oletko yrittänyt lopettaa. Jos vastaus on kyllä, niin kuin sanoin, olisi hyvä olla se vastaus valmiina siitä, että hienoa, täältä ja täältä saat apua siihen ongelmaan, ja lähetämme sinut sinne lähetteellä tai muuten. Loistavaa, jos se yhteydenotto siitä paikasta, missä sitä hoitoa saa, voisi olla vielä proaktiivinen, niin silloin tulisi sinne mentyä, jos sitä hoitoa ei siis voi saada siinä samassa paikassa, missä se puheeksiotto tapahtuu. Riippuvuustason määrittäminen, Fagerströmin testi, on tietysti tärkeää, ja siihen se taitaa olla tuossa seuraavalla kalvolla, mutta siihen liittyy vain kaksi kysymystä, ja minusta niihin pitäisi olla aikaa. Ja niin kuin Karlon kanssa tuossa ollaan aikaisemminkin juteltu, niin se olisi minusta loistavaa, jos sen kahden kysymyksen testin, nikotiiniriippuvuustestin, voisi myös liittää siihen audittiin, jolloin näitä kahta riippuvuutta ikään kuin nostetaan samalle tasolle. ASCII-vuodet on toinen tällainen asia, mikä on hyvä kirjata, eli yksi tupakoin ASCII-vuosihan tulee siitä, että tupakoi yhden ASCIin päivässä kaikkina vuoden päivinä, eli jos tupakoi kaksi ASCIia päivässä, niin yhdessä vuodessa saa aikaan kaksi ASCII-vuotta. Ja motivoivasta haastattelusta, motivoivasta keskustelusta ollaan jo puhuttu aika paljon täällä, mutta tärkeä asia. Tässä on niin sanottu Fagerströmin testi, lyhyt versio, se HSI, Heaviness of Smoking Index, ja siitähän löytyy se kuuden kysymyksenkin versio, eli sitä kyllä suosittelen myös, jos teillä on aikaa tätä käydä läpi ja vähän keskustella laajemmin, niin se on erittäin hyvä keskustelun pohja, se kuuden kysymyksen versio. Jos
asiakas tai potilas sanoo, että hän ei ole halukas lopettamaan, niin tietysti meidän velvollisuus on kehottaa häntä kuitenkin lopettamaan ja kirjata se asia, että tästä on käyty keskustelua niin, että siihen voi palata. Ja siihen kannattaakin palata vähintään kerran vuodessa. Ei tietysti, jos se on sellainen asiakas, joka käy hyvin usein, niin ei tarvitse joka kerta siihen palata, mutta sopiviin väliajoin, niin vähintään kerran vuodessa. Tietysti voi myös vinkata, että mistä löytyy itsehoitomateriaaleja ja verkossa olevaa tukea. Ja toi Stumpin neuvontapuhelin tupakoinnin lopettamiseen on aivan erinomainen myös. Jos taas on halukas lopettamaan, niin kuin suurin osa tupakoijista on, kaikki eivät ehkä ole valmiita lopettamaan juuri nyt, mutta he sanovat, että kyllä minä haluan lopettaa, mutta ehkä vähän myöhemmin. Ja silloin lasketaan tähän halukkuuteen tietysti. Silloin kannattaa tehdä kirjallinen hoitosuunnitelma, joka on myös tämän potilaan nähtävissä ja tarkistettavissa. Sitten on tietysti monenlaisia mahdollisuuksia, niin kuin Jaana tuossa äsken myös näytti, eli yksilöohjausta, jos siihen on mahdollisuus, sosiaali- tai terveydenhuollossa, hoitaja, lääkäri, farmaseutti, kuka ammattilainen vaan, jolla siihen on mahdollisuus ja koulutus. Kokemusasiantuntija kannattaa myös käyttää. Me ollaan nyt yhä enemmän, kokemusasiantuntijahan on paljon käytetty, käytetään paljon muissa riippuvuuksissa. Tupakassa ei ole niin paljon kokemusasiantuntijoita vielä käytetty, mutta niitä on nyt 2-3 vuotta jonkin verran koulutettu. Ja ajatus on, että kokemusasiantuntijoita tupakkavieroitukseen olisi tarjolla mahdollisimman laajasti myös jatkossa, jolloin voisi terveydenhuollon ja kokemusasiantuntijoiden välillä olla tällaista yhteistyötä tälläkin alueella. Verkossa oleva tuki- ja neuvontapuhelin tietysti tähänkin sopii hyvin ja noita vieroituslääkkeitä pitää ottaa huomioon. Toinen on se ryhmämuotoinen tuki, joka voi olla siis kasvokkain sellainen perinteisiä ryhmiä, tai sitten ollaan nyt lähdetty itse asiassa testaamaan tällaisessa verkossa toimivia live-ryhmiä tupakoinnin lopettamiseen. Niitä löytyy muutamia eri tällaisia hankkeita tai malleja, mitä ollaan testattu, mutta yksi on toi 28 päivää ilman, eli se 28päiväilman.fi, niin käykää tutustumassa, jos ette ole tutustuneet. Siinä on nyt syksyllä juuri alkanut tällaiset verkossa tapahtuvat vieroitusryhmät ja nehän on hyviä siinä mielessä, että ne nimenomaan ei ole siihen paikkaan sidottu, että sinne periaatteessa voi järjestää valtakunnallisia ryhmiä tai sitten tietysti yhden kunnan tai kaupungin sisäisiäkin tai alueellisia ryhmiä. Tämä on varmaan sitä tulevaisuutta. Itsehoitoa verkossa on aika paljon jo käytössä, enemmän pitäisi olla, mutta jos olen ymmärtänyt oikein, kun olen näitä katsonut, niin vielä ei ehkä ole sitä käyttöä niillä palveluja, ei ehkä ole niin paljon kuin voisi olla. Ehkä näitä pitäisi myös markkinoida paremmin meidän asiakkaille ja potilaille. Virtuaalisairaalaan, terveyskylään, eri näihin taloihin rakennetaan tällaisia polkuja. Esimerkiksi tiedän, että HUSissa rakennetaan tätä tupakaton leikkauspolkua ja kaiken erilaisia sähköisiä valmennusohjelmia on olemassa. Esimerkiksi tämä Duodecimin kehittämä malli, mikä on monessa kaupungissa käytössä. Ja mobiilisovelluksia ei kannata myöskään unohtaa. Suomeksi tupakan vieroituksen mobiilisovelluksia on ehkä eniten käytössä tällä hetkellä lääkeyhtiöiden kautta, mutta toivottavasti saadaan paljon enemmän muitakin sovelluksia meidän käyttöön, koska ne on hyvä tuki siihen muuhun hoitoon. Seuranta pitää, niin kuin Jaanakin sanoi, pitää varmistaa, että sitä seurantaa siihen lopettamiseen on sovittu ja että se on myös tarpeeksi tiivis, että pääsee oikeasti eroon siitä tupakasta. 2 kalvoa enää jäljellä.
Eli työ jatkuu, tarkoittaa sitä nimenomaan, että tätä meidän, näitä meidän kaavioita saa todella mielellään kommentoida myös jatkossa, ja ne löytyy sieltä meidän nettisivuilta, ja esimerkiksi tupakan suhteen niin tullaan täydentämään tätä kaaviota sillä tavalla, että kun siinä on niitä laatikoita, missä on eri asioista, niin että niistä laatikoista ikään kuin avattaisiin lisätietoa toiselle alasivulle, missä olisi tarkempaa tietoa siitä, mitä voi tehdä, ja siinä me ollaan sovittu, että me linkataan se tupakasta verotuksen käypähoitosuositukseen, josta tulee uusi versio keväällä 2018, niin linkataan se suoraan sen kanssa myös yhteen. Tätä työtä kehittää edelleen myös Savuton Suomi 2030-verkosto, missä on tupakkaverotuksen asiantuntijaryhmä, ja siihen asiantuntijaryhmäänkin saa olla yhteydessä. Siihen voi olla yhteydessä esimerkiksi minun kautta. Ja tämä ryhmä on esimerkiksi nyt kesällä julkaissut tällaisen tupakkavirtuksen laatukriteerit terveydenhuollossa. Ja niihin kannattaa tutustua. Löytyy myös muun muassa THL:n sivuilta thl.fi/tupakka. Eli puheeksiottaja mini-interventio tulisi olla keskiössä, ja kaikki sosiaali- ja terveydenhuollon ammattilaiset olisi hyvä olla tässä työssä mukana, vaikka kaikkien ei tarvitse kaikkia palveluita tarjota, mutta että kaikilla on ikään kuin sama idea ja sama viesti. Hoitosuunnitelmia ja toimivia palveluketjuja tulee rakentaa. Kirjaamista ja seurantaa on äärimmäisen tärkeää, että me tehdään. Pitää olla räätälöityä monipuolista tupakoinnin lopettamisen tukea tarjolla, ja pitää muistaa se, että väestö toimii yhä enemmän myös verkon kautta ja joskus pelkästään verkon kautta. Uusia verotusmenetelmiä tulee kokeilla rohkeasti. Tämä liittyy siihen verkkoon, mutta muutenkin. Räätälöidä eri väestöryhmille, erityyppisille ihmisille eri palveluja. Jokaisen tupakkariippuvuus on kuitenkin uniikki, vaikka niissä löytyy paljon yhteisiäkin asioita. Muistakaa se, että kolmannen sektorin tukea on myös saatavilla ja on olemassa jo tupakkavierotukseenkin kokemusasiantuntijoita ja koulutettuja vertaisohjaajiakin, ryhmänohjaajia, ja näitäkin voi käyttää. Sitten me tullaan näihin meidän, niin kuin Karlokin sanoi, niin että materiaalia on olemassa. Mä en tiedä, haluatko Jaana näistä materiaaleista jotain erityistä sanoa? No en välttämättä mitään muuta kuin, että käykää. Niitä löytyy täältä tänään paikan päältä ja niitä löytyy tuolta verkosta www.thl.fi/puheeksiotto. Että löytyy niin tupakkaan, alkoholiin kuin rahapelaamiseenkin. Että sinne niitä on nyt alettu kokoamaan tälle yhdelle verkkosivulle. Ja sieltä nyt löytyy myös tulevaisuudessa ne prosessikuviot, jotka toivottavasti kehittyvät eteenpäin teidän kanssa yhteistyössä. Kiitos Jaani ja Patrik. Jaani jatkaa täällä iltapäivällä. Ootko Patrik vielä iltapäivällä? Mä joudun valitettavasti menemään iltapäivällä muualle. Joo, jos on joku pikakysymys Patrikille, ihan kuumottava kysymys, niin nyt sitten on vielä mahdollisuus siihen. Jos se on iltapäivällä, niin saako Jaanalta kysyä yhden kysymyksen? Joo. Saa kysyä, vaikka mä oon täällä varmaan koko päivän. Vietkö mikin niin? Mä voin viedä mikinkin. Mainitsit esityksessä, että 3,3% suomalaisista 15-74-vuotiaista on rahapeliongelmaisia, niin itse sopisin hyvin tälleeksi vertaistukihenkilöksi, olin niin ainakin 40 vuotta nuorempana niin saman ongelman kourissa, pärjäsin niin kuitenkin sen jälkeen. Ja nyt kysyisin, että millä perusteella tämä 3,3% on siinä laskettu? Minusta se on ainakin kolmenkertainen. Joo, no tämä on tosiaan ongelmapelaajien määrä, että se on väestökyselystä meidän rahapelaaminen Suomessa, koska väestökyselyn nimi on, niin siitä saatu tällä tietyllä mittarilla, jossa mitataan ongelmapelaajien määrää. Mutta riskipelaajien määrä on sitten tietysti paljon suurempi,
että jos niitä lähdetään, ja siitä nyt paljon enemmän puhutaankin nykyään myös tästä riskipelaamisesta, että jo siinä vaiheessa, niin kuin alkoholissakin, että tartuttaisiin siihen kiinni jo ajoissa. Hyvä. Täällä oli toinen kysymys. Joo, muutama kommentti ja yksi kysymys. Eli tällainen sosiaalityön ammattilaisten edustajana, niin on tosi terveyspainotteista. Et siellä esimerkiksi sosiaali- ja terveydenhuollossa lääkäri, hoitaja, farmaseutti ym. Muut työntekijät ärsyttää. Ja sitten niin muutaman kerran vilahtanut sellainen tilannekatsaus, mikä tehdään sosiaalihuollossa. Et meidän palvelutarpeen arvio on aika perusteellinen. Siellä ihan otetaan päivittäin puheeksi juomista, tupakointia, huumeita, verkossa olevat mobiilisovellukset sun muut, täyttä hepreaa asiakaskunnallemme, niitä katsotaan yhdessä, tutkitaan, ohjataan. Mutta se mua häiritsee, että sosiaalihuollon puolelta käytettiin samalla kuin terveydenhuollosta, ei otettaisi niinku puheeksi, niin mihin se tieto perustuu? Siis se oli tieto siitä, että siellä ei ole niin vahvasti varmaan viety tätä niin kuin ns. Mini-interventio-ajattelua, mikä on terveydenhuollossa enemmän ollut ns. Käsitteenä. Mutta että kyllähän siellä, niin kuin, kuten todettua, että siellä tehdään osana sitä teidän normaalia työtä, niin tehän, se kuuluu normaaliin osaan teidän keskustelua ja varmasti otatte niitä esille. Mutta että se ei ole ehkä tavallaan samalla tavalla ollut niin kuin audit C-hen tai audittiin tai niin kuin tämmöiseen niin kuin mini-interventioprosessiin perustuvaa. Että siitä nyt iltapäivällä sitten Elina Renko on tätä asiaa tutkinut tuolla Helsingin yliopistolla, niin että siitä, että tuodaan enemmän sitä myöskin näkyviin sitä teidän tekemää työtä tällä puolella. Että siihen se, ja meillä ei ole tutkimusta siitä oikeasti hirveästi. Joo, no se tietosana siinä just häiritsikin, ja sitten kun puhutaan hoitosuunnitelmista, niin mä edelleen korostan, että SOHTE tarvitsee sen yhteisen kirjaamisjärjestelmän, missä näkyy myös se palvelusuunnitelma. Mutta ei mitään, kiitos. Joo, kiitos näistä kommenteista. Hei, mulla olisi ollut yksi ehdotus, semmoinen yksinkertainen ehdotus. Okei, hyvä. Joo. Semmoinen, että kun tupakka-askissa lukee, että tupakka voi vaarantaa terveytensi, niin miksei meillä lue peliautomaateissa, että pelaaminen voi vaarantaa taloutesi. Ja jos olet ongelmapelaaja, ota yhteyttä valtakunnallinen neuvontanumero peluri ja näin. Ja samaten meillä pitäisi olla viinapulloissa, että huomioithan, että et ylitä kohtuuskäyttöä ja ne rajat siinä jokaisessa viinapullossa. Ja sehän me pystytään, meillä on viinamonopoli. Alko on vaan kaikkiin pulloihin tarra. Ja samaten niin kuin kaikkiin pelikoneisiin, meillä on siinäkin aika moni monopoli. Että kun me saadaan sinne vaan se idea niin kuin markkinoitua, niin se on yksinkertaista. Tapiolla vielä lyhyt kommentti, sitten me siirrytään näihin seuraaviin aiheisiin. Keskitytään tässä vaiheessa siihen mini-interventioasiaan. Joo, sen verran noista pelikoneista. Siellä todella on se pelurin auttavan puhelimen numero. Kaikissa se saatiin sinne. Muistaakseni vuonna 2006-2007, muistan enää kumpi se vuosi oli, jolloin sain se sinne tapeltua RAY:ltä silloin. Että kyllä se siellä on ollut siitä asti. Joo, kaikissa raha-automaateissa. Lisäksi pelurin esitettä pitäisi löytyä kaikista myyntipisteistä. Lähestulkoon kaikista. Että se on jollakin tavalla hoidettu. Paljon muuta tekemistä sillä alalla kyllä olisi. Tähän rahapelaamiseen liittyviä kysymyksiä jatketaan vielä siinä iltapäiväsessiossa. Mutta tosiaankin niin se, mitä myöskin tuon Leena Alhon puheenvuorossa tuli vahvasti niin kuin esille, että ennen kuin saadaan tämmöiset niin kuin puheeksiotot siihen käytännön toimintaan, niin siihen ei tarvita vain niitä ammattilaisia, jotka tekee sitä vuorovaikutustyötä, vaan tarvitaan myöskin se koko johto. Ja sen tietysti sen koko johdon niin kun, taustalla vaikuttaa nämä yhteiskunnalliset niin kun, asiat, niin kuin nämä just tämmöiset sote-uudistukset ja siellä liittyvä niin kun, ohjaus. Mutta katsotaan nyt tämän seuraavan 40-minuuttisen ajan